Missäs mun? Tuolla. Mä kävin ostaa tänään Soudalin Fix All Flexi. Valkoista liima- ja tiivistemassaa. Miksi juuri Soudalia? Siksi, että toi Soudalia ainakin tietojen mukaan, valmistajan mukaan verrattuna sikamassoihin, niin tuolla Soudalilla on parempi tarttuvuus muoveihin kuin sikamassoilla. No, on tai ei. Mullahan on tuolla suihkun lattiassa, siinä suihkukaukalossa. Siinä on pieni halkeama, joka on jonkun edellisen omistajan toimesta paikattu. Se vaikuttaa tiiviiltä ja kun mä sillä kameralla kattelin, mikä kamera se nyt on, sellainen letkukamera. Kattelin tonne suihkun alle sinne, niin ihan kuivalta se näytti, ei näyttänyt mitenkään laholta. Se mitä siitä nyt näki, mutta se vähän joustaa se suihkun lattia yhdestä kohtaa siitä halkeaman vierestä. Kun se menee sellainen uretaanipatja siellä alla, niin se on keskeltä halki revennyt niin kuin kahteen osaan, ylä- ja alaosa. Sinne väliinhän mä pursottelin massaa jo tuossa kesällä ja ei se sit mitään tehnyt. Jotain uretaanihan sinne olisi pitänyt jotain turpoavaa juttua pursottaa, mutta mä nyt laitoin sitä massaa, kun sitä oli ihan halpaa massaa mulla siinä ylimääräistä, niin pursottelin tuupillisen ja toivoin parasta, mutta ei siitä mitään tullut. Mutta nyt kuitenkin se kun joustaa siitä, mä luulen, että se on ehkä sen takia halennut, koska se joustaa. Ja niinhän ne yleensä halkeaa, että se joustaa jostain. Eihän se oikein muuten, jos se on kovan päällä, niin eihän se pääse halkeamaan. Näin mä väittäisin, että se on näin päin se homma tapahtunut. Ja se on paikattu, eikä ole näyttänyt vuotavan. Mä en tiedä mitä siinä on, jotain kovaa kellertävää tai kellastunutta, jopa rusehtavaa, kovaa jotain. En tiedä mitä epoksia tai en mä tiedä mitä siinä on, mutta pieni sellainen sormenlevyinen sauma siihen on tehty ja varmaan oli ihan hyvä. Mutta mitä mä tein, niin mä tein ABS-tahnaa, töhnää. Eli Lego-palikoita sulatetaan asetooniin. Ne vuorokauden aikana sulaa sinne ja siitä tulee sellaista vähän kynsilakan tapasta mönjää, millä saa kaikkea ABS-muovista paikkailtua, korjailtua todella niin kuin kestävästi. Monet on niin kuin esimerkiksi muovi, jos on silmälaseja, missä on muovisangat, niin niitä korjailu ja kaikkea muovia, ABS-muovia pystyy niin kuin hitsaamaan sillä. Kun se asetooni sulattaa sen liimattavan muovin ja sitten siinä tulee se uusi ABS-muovikerros liimaan. Se niin kuin todella hyvä hitsaussauma tulee, niin mä laitoin sitä sinne kunnon kerroksen leveältä alueelta. Mutta mä haluan sen päälle vielä vetää ton massan. Ihan vaan antamaan lisäsuojaa. Ja senhän nyt ei tarvi kestää, kun jos se nyt vuoden kestäisi tämän talven yli, niin mä voin ensi kesän rakentaa vaikka kokonaan uudestaan ton suihkun, niin kuin mulla on vähän ollutkin mielessä. Ja tuolla on nyt suihkulattialla, niin siellä on noi teipit. Se on teipattu sen takia ympäriinsä, koska meillä oli ajatuksena, mä oon ostanut jo Raptorin maalia. Mä ajattelin, mä vedän sen lavamaalin tohon noin. Se on kestävää, mutta kun se ei ole oikein joustavaa, niin mä en usko, että se olisi tossa kauaa kestänyt. Se olisi lähtenyt halkeille ja sittenhän siitä ei ole enää mitään hyötyä ja se on sitten sen jälkeen aika perseestä yrittää irrottaa. No, en mä kyllä mitään ole irrottamassakaan tosta enää, että jos siihen jotain laitetaan, niin se on sitten lopun aikaa siinä, että sit lähtee koko kaukalo helvettiin, jos siitä jotain pitää
alkaa poistelee. Siksi toi on teipattu, kun meinattiin se Raptori tosiaan tonne vetää. Mä sit mietin pitkään ja mä mietin, että en mä voi sit Raptoria laittaa ja se halkee kuitenkin. Ja no sit mä tutkin asiaa ja sit mä olin silleen, että no voin mä laittaa, että ei se niin paljon, siis toi ei kovin paljon niin kuin jousta, mutta se joustaa kuitenkin. Mä ajattelin, että kyllä se kestää, kyllä se sen verran kestää. Että porukalla on ollut lavoilla sit Raptorimaaliin, tai lavoja on maalattu. Lankomieskin maalannut oman pikappinsa aikoinaan ja on sinne niinku heitelty isoja metalliesineitä ja on kovaa kolhua saanut ja hyvin on kestänyt. Mutta en mä tiedä. Sitten mä päätin, että en mä laita sitä. Ja sitten mä tutkin vähän asiaa ja tulin siihen tulokseen, että nyt kun se on kuitenkin väliaikainen tai vaikka se olisi lopullinenkin, niin massa, tommonen ihan siis tyyliin sikamassa, liimamassa vaan tonne noin lisäsuojaksi. Mä luotan jo tohon ABS-töhnään, mä luotan jo siihen. Mutta jos mä tohon vielä ton päälle vielä laitan sen massan, vaikka vetäisin koko lattian, mä en tiedä, että vedänkö mä. Siitähän tulee vähän hölmön näköinen. Siis kaunishan siitä ei tuu. Sehän nyt on selvää, että jos mä massaa vielä niin kaunishan siitä ei tuu. Et, kun toi on tuolla harmahtavan, sinertävän harmahtava toi kaukalo, niin nyt kun me vedän valkoista massaa siihen, niin erottuuhan se. Näkyyhän se, ei se siisti tule olemaan ja näin, mutta ei kiinnosta niin kuin pätkääkään miltä se näyttää, kunhan se on vesitiivis. Ja sillä samalla massalla mä voin vedellä noita muitakin saumoja, tuolta kaukalon saumoja, nekään nyt ei ollut kovin, niin kuin, ei ollut uuden näköiset niin sanotusti. Niin mä voin vedellä sit massaa tonne vaikka kuinka paljon. 2 tuubia mä sitä ostin, että tohonhan nyt ei mene tohon paikan kohdalle, halkeaman kohdalle nyt ei mene paljoakaan. 2 ruokalusikallista suunnilleen menee tuohon halkeaman kohdalle. Ja siis toi halkeamahan siellä on paljon pienempi kuin toi alue, mikä tosta on korjattu. Että tossa on niinku yli puolet varmaan niinku, siis se on joku tommi, niinku no ei oo 10 senttiäkään se halkeama. Se on jonkun 5 senttiä se halkeama. Mutta tossa on 20 senttiä paikkausta päällä. Niinku reilusti. Mä mietin, että pitäisikö vetää vaan koko lattia sillä massalla. Mitäs väliä silloin? Vaikka vetää koko lattian massalla. Ehkä mä vaan teen pienen paikkauksen tonne. Vaikka silleen kolmannes tosta lattiasta niin kuin vetäis. Silleen, eiku näin päin. En tiedä, katsoin. Mut sit sen mä teen tässä nyt huomenna aamusta. Laitan sen mä teen huomenna aamusta. Mä laitan, kun on aamulla vähän sitten lämpöinen päivä, tai no lämpöinen 10-15 astetta, niin se ehtii sen päivän aikana sit kuivua kivasti ja näin poispäin. Niin tää on aina pelottavaa kokeilla, että onko kattoikkunan ympärykset kuivat. Onko kattoikkunan ympärykset kuivat? Kyllä on. Hyvä. Se on aina. Mitenkäs tää mun paikkaama, minkä mä laitoin. Tässä on vaan siis tää pleksi. Pelkkä pleksi. Onko kuivaa? No on aivan rutikuivaa. Se on kyllä aina voitto kotiin, kun katto on kuiva näissä vanhoissa vehkeissä. Kyllä se on aina. Voi huokasta helpotuksesta, kun katto on kuiva. On se. Vähän niinku mitä vanhemmaksi tulee, niin mitä kuivempi pieru aina tulee, niin se on aina uploadien paikka. Mä muuten tilasin Temusta tällaista foliopintasta solumuovimattoa. Tätä on 6 metriä tässä rullassa. Leveyttä on joku 50 senttiä. Mitähän tää nyt oli? Ei tässä vissiin lue.
Ei tässä lue. Mutta eikä maksanut 5-6 euroa. 6 euroa olisiko ollut tää rulla. Niin tosiaan mulla kusee tonne toi lämpärin kenno, kusee jäähdytinnesteet tonne jalkatilaa. Se oli mulla sama ongelma siinä mun edellisessäkin Hymerissä. Ensimmäinen remontti, minkä mä jouduin tekemään, niin jalkatilaan kusi jäähdytinnesteet. Mä löysin uuden läppärin kennon ihan kaupasta ja 30 makso. Niin kun tuo loota laitetaan kondikseen, niin laittelen ton lämpärin kennon. Se on aika perseestä irrotella toi lämpäri tuolta puhaltimet ja se kenno sieltä irti. Ruuvit on ilmeisesti aika perseessä paikassa. En ole vielä edes halunnut lähteä kokeilemaan. Mä en halua vielä hermojani menettää, kun on vielä vaihelaatikkojumpatkin edessä ja muuta. Niin vielä ei pidä hermoja menettää liikaa tässä kohtaa. Mut sen kun mä sitten vaihan sinne, niin mulla menee kokonaan uusiksi toi lattiamatto. Mä en halua tot vanhaa mätää lattiamattoa. Mä revin sen kokonaan pois, laitan temumaton tilalle. Tämähän on huomattavasti ohuempaa, varmaan paljon paskempaa kuin alkuperäinen, mutta olkoon, sitä laitetaan. Ja todennäköisesti menee hommat niin, että mä sen kennon vaihan, revin ton maton irti ja asentelen tän uuden maton sit jossain lämpimämmässä maassa, etelämmässä sitten talven aikana. Et mä voin kyllä ajaa ilman sit mattoa, vähän saa hengittääkin, kuivahtaa toi lattia ja näin poispäin. Niin meteli voi olla vähän hieman kova, entistäkin kovempi. Täällä on aivan niin kuin järjetön meteli, kun tällaisilla vanhoilla ajaa, niin tietää ajaneensa illalla tinnittää korvat niin perkeleesti, että näin, mutta se on sellainen, että se pitää, ei voi autolla ajaa, jos jäähdytinnesteet kusee. Että ei mitään, tää on nyt ollut täällä syksyn, tässä on nyt, ei ole hirveästi tässä nyt syksyn aikaan sisällä autossa käyty edes. Ikkunat on ollut millin verran rako silleen, vessan ikkuna ja toi takaikkuna ja toi etuikkuna silleen, ettei vesi sada sisään, mutta ilma vähän kiertää. Onhan noin hengittäviä ikkunoita muutenkin, mutta ja etuikkunat, kuskin ja repsikan ikkunat on ollut reilusta auki. Ne voi olla, kun tuolta tulee tuo Alkovin lippa tulee sen verran tonne sivuun, niin sateensuojassa, niin ei tosta sada sisään, vaikka noin auki. Täällä onkin itse asiassa jäänyt ikkuna kokonaan auki. Täytyypä vähän vetää kiitemmässä. Ei sen ihan noin auki tarvii olla. 10 senttiä ja 5 senttiä on hyvä. Mut joo, tällaista operatsuunia. Siinä on hämähäkki. Tuolla on toinen lukki. Tuolla näkyy lukki. Sen mä muistan Hymeristäkin, edellisestä Hymeristäkin, että hämähäkkejä oli paljon. Niitä tuli aina jostain. Mikäs siinä? Kun ei nyt satiaisia tuu perkele. Niin. Pientä projektia on vielä. Pientä projektia. Peruutuskamerankin asennan sit eteläs vasta joskus. Ei jaksa. Kun pääsis nyt edes liikkeelle tällä, niin se olisi jo puoli voittoa sekin. Kaveri oli ostanut tänään auton matkalla Helsinkiin. Se oli nähnyt jonkun romuauton hylättynä tienposkessa ja levikkeellä jossain. Ja se oli sit saanut omistajan selville jotenkin varmaan rekisterin numeron perusteella ja ostanut sit sen auton ja ihan tällainen 50 auto siis kyseessä ja se oli käynyt sit Helsingissä asioilla niin kuin se oli menossakin sinne Helsinkiin ja paluumatkalla sitten niin katso, niin ei se auto enää ollutkaan siinä levikkeellä. Oi että. Se asuu tästä jonkun 5-60 kilsan päässä tästä näin. Se on tässä suht lähellä meitä, niin mä käyn tässä ilta-ajelulla vielä. Käyn katsomassa, että näkyykö se siellä.
onko se nyt ajanut vahingossa ohi siitä levikkeestä tai jotain, että no käydään nyt katsomassa, että näkyykö. Nyt on tie ajettu ja ei meikäläinen kyllä kaverin autoa nyt siellä nähnyt, että ehkä se on sit varastettu tai jotain, mitä nyt onkaan sitten. En tiedä nyt sitten mitä. Onko kaupunki vienyt vai onko kaupunki korjannut parempaan talteen vai onko sit jotkut pöllinyt sen, että ja mä sanon, että soitan nyt poliisille, että jokuhan sen on pöllinyt, että onko se sit kaupunki pöllinyt vai varkaat pöllinyt, mutta joku sen on pöllinyt kuitenkin. Että se oli viikon verran siinä ollut kuulemma siinä vajaan viikon, 5 päivää siis, maanantaista perjantaihin ollut siinä tienposkessa. Ei se kenenkään tiellä ole ollut siinä eikä mitään, että levähyspaikalla se on ollut siinä, että kai siitä nyt pitäisi niinku omistajalle ilmoittaa, että hei, me hinataan sun auto pois. Tai viimeistään, että hei, me olemme hinanneet sun auton pois, että noutopaikka on tämä. Mutta se oli tosiaan just vaihtanut omistajaa muutama tunti ennen kuin se oli sit hinattu pois, jos se oli hinattu. En mä tiedä, kyllä mä luulen, että se on pöllitty. No, joku sai siitä jotain varaosia sit varmaan. Että silleen joku pösöhän se vissiin taisi olla. Joo, ei siinä mitään. Nyt mä menen kotiin nukkumaan. Palataan huomenna asiaan. Se olisi vessanlattian paikkaus. Tuohan se jo paikattu, mutta vessanlattian paikkauksen suojaus ehkä pikemminkin. Suojamassa on vähän päällä. Massalla mennään. Massalla on tähänkin asti menty, niin massalla mennään maaliin asti. Valitsin massaksi Soudalin Fix All massan syystä, että Soudalia mainostetaan hyvällä tarttuvuudella varsinkin muoveihin. Kun taas esimerkiksi sikamassoja suositellaan testattavaksi muovipintojen tarttuvuudelle. Soudal voidaan myös asentaa vaikka täysin veden alle.
Lattia oli kauttaaltaan jo aiemmin hiottu ja puhdistettu, mutta hioin paikkauskohdan vielä kerran. Puhdistin sen vielä hyvin reilulla isopropanoolialkoholilla. Sitten tyhjensin tuubillisen massaa. Levitin ja hieroin kumihansikas kädessä massaa lattiaan, jotta massa tarttuu varmasti hyvin lattiapintaan. Eihän tuolla hansikkaalla mitään tehnyt, kun ei pysynyt kädessä, joten vedellään paljaalla loput. Kaunishan siitä ei tullut, enkä edes yrittänyt, kun tiesin, ettei massaa kovin helpolla hyvännäköiseksi saa tuollaiseen kohtaan ja lattiaan, jossa on nypyköitä. Tämän korjauksen tarkoitus on pysyä vain ensimmäinen vuosi tiiviinä. Ensi kesänä sitten katsotaan, puretaanko ja rakennetaanko WC kokonaan uusiksi. Kunhan se nyt vuoden kestäisi. Ja miksei kestäisi. Paska mikä paska. Perkele. Saatana perkele. Perkele.